tämä on ehkä vähän huonokin tämä sosiaalinen media sun muu. Sen avulla hoidetaan niin paljon asioita ja hymiöitä käytetään paljon ja kaikkea. Niin tavallaan niin kuin oikeat sanat ja sanomatta. Kyllä. Tervetuloa takaisin, rakkaat katsojat. On aika jälleen katsastella lisää Viettelysten saaren, tuon Kiiman ja Kaatokännien vitsaaman mikrokosmoksen tarjontaa. Uskotko sä Juhan Horoeen? Uskon ja en. Aika eriskummallinen valinta Juhanilta laittaa villapaita päälle näillä helteillä. Totta kai joku jollain tavalla voi ehkä vähän uskoa. Treffit eivät tunnetusti koskaan ole olleet niitä konsasampoja, mutta tällä kertaa onnistutaan vetämään jonkinlainen uusi kiusallisuuden ennätys tähänkin lajiin. Osaan arvata illan teeman. Sami vähän vihjaili, että semmonen mihin liittyy horoskoopit ja... Ei. Uskotko sä mihinkään semmoseen? Tai henkimaailmaan tai mitään mihinkään? En kyllä. No en. Ootko sä ikinä sitten lukenut omaa horoskooppiasi? En oikeastaan. Ei mua kiinnosta. Nero vaikuttaa varsin valmiilta siirtymään pikkuhiljaa henkimaailman pariin. Täällä on ihan hemmetin kuuma. Niin on. Sitten täällä on ihan hirveästi pötöpäitä. Meillä alkaa loppua aiheet kesken. No joo. Sulla on hämähäkki sun lippiksessä. Melkeinpä toivoisin, että näkisimme kauden päätteeksi näiden kahden 24H-unelmatreffit. Suolasta. Resortilla piipahtaa selvän näkijä. Ihmisenä, joka ei ole montaa selvää päivää elämässään nähnyt, en luonnollisestikaan osaa asennoitua oikein tällaisen hevon paskaan. Ja ottaisin yhtä tosissani sen, että joku lukisi tulevaisuuteni kirjastokorteista. Ninalle ja meidolle tuli rakkauskortti. Meille tuli rakkauskortti. Joo. Ja Semille tuli kakkauskortti. Saisinko mä lähdä paskalle? Totta kai, ilman muuta. Oi hyvä. Nauti. Ja niin Semin tie vie pöntön kautta tuhoamaan sinkkunaisten nahkasortseja. Kyllä mä uskon, että huomenna on vähän hiljaisemmin poikkeuksia. Illanvieto naisten resortilla sujuu oikein mallikkaasti. Kunnes Christopher saapuu jälleen varjoista kultakelloja haistelevan irlantilaisen vampyyrin olemuksessaan. Vittu. Mädättämään tunnelmaan kuin karkuun päässyt Pieru kosinan aikana. Mulla on haltian korvat, niin se tarkoittaa sitä, että mä kuulen asioita. Pirita, joka oli aluksi positiivisen mielin Christopherista. Ja mä luulen, että Christopheri on oikeasti oikein henkilö olla tää, kun saa ajattelemaan erilaisia juttuja. Alkaa pikkuhiljaa hapettua tähän paskan vatkaamiseen. Kun sä näet viimeisen kerran Mikan, millainen fiilis sulla oli Mikan kyynelten osan? Oliko aidot? Mä en voi tietää Mikan kyyneleistä. Näyttääks hän useasti sen pojan itsessään? Ei. Mut miksi juuri nyt? Ja mistä minä helvetistä tiedän, että mitä mieltä hän on? Vitu Kristo. Ei niinku... Paremmin olisi voinut mennä. Miesten resortilla meno on aavistuksen hilpeämpää. Vamos a la playa! Kaikkien muiden paitsi Artun taholta tuon toivottoman romantikon. Mikä on Leenon horoskooppia? Tästä vitusta minä tiedän. Joka kulutti loppuun näemme kaiken hökäle energiansa viime bileessä. Ja tällä kertaa ruudulla nähdäänkin lähinnä vain itselleen seuraa pitävä masentunut pökäle. Että varmasti saadaan katsojille myös joulupyhien tuoksuiset ahdistukset alle, parit pääsevät kirjoittamaan toisilleen korttejaan. Arttu ja Leenu olivat päättäneet ennen reissulle lähtöä, etteivät he lähetä minkäänlaisia terveisiä toisilleen, jos siihen tulee mahdollisuus. Joten luonnollisesti Arttu rustaa kortin kääntöpuolelle vain Tarusormusten herrasta -trilogian sekä Uuden ja Vanhan testamentin. Nina on hieman toisenlainen romantikko. Mä halusin kertoa Juhanille, että Torakka tuli eilen vessanpöntöstä, kun mä kävin vessassa. Torakka. Ennen kuulumattomasti viides pari aikoo liittyä pian varattujen rosteriin. Leo, jonka näemme esiintymässä ensimmäisessä bileissä, sekä legendaarinen lirkkupersä 9. kaudelta, Joanna. Yhdessä he ovat olleet vasta 4 kuukautta, joten on täysin mahdollista, että he toivat kumppaninsa näytille Sami Kuroselle ennen omia vanhempiaan. Minulla voisi teoriassa olla jääkaappinen synkissä sopukoissa jotain vanhempaa kuin heidän suhteensa. Kyllä, huomenna villoille astelee uusi pari. Mahtavaa. Yes. Tästä tulee mielenkiintoista. Hyvää iltaa. Korona tuli heittämään aivan kulkutautiset yläfemmat naisten resortille, joten Nina ja Leenu pääsäytetään karanteeniin. Iltanuotiokököttelyt kuitenkin järjestetään, joiden yhteydessä parit saavat lukea saamansa kortit.
Täällä olisi yksi vielä. Yes. Mitä ajatuksia? Tämä täydellisempää korttia ei voi mies saa. Nuotioiden päätteeksi Kuronen tarjoaa mahdollisuutta antaa joillekin sinkuista monoa hanuriin. Onko siellä teidän villalla joku, joka sitä tunnelmaa ilta toisensa jälkeen pilaa? Christopher. Joten tässä kävi nyt niin, että Christopher häädettiin kotimatkalle juuri ennen kuin hän sai kasvojensa ja karvoituksensa pigmentit matchaamaan. Olen Vuosaaren prinssi. Saat syöpä, sut pitää leikata pois. God damn! Sääli. Hän oli ehdottomasti korvaamaton kontsakulmakivi saatanan omituisella habituksellaan ja hänen kellon haisteluitaan olisi viihteen näkökulmasta mulkoillut paljon pidempäänkin. Tällä kertaa kontentti jäi aavistuksen vaisuksi, mutta saa nähdä, mitä uusi pari tuo haisu tarjotti meille ensi kerralla. Kiitos seurasta, rakkaat katsojat. Näemme meille ensi videossa. Moi. Kun vessanpöntöstä tuli eilen tuo raakka.